älä vedä. Sitten tulkaa takaisin. Tehdään se ensin vaarattomaksi, niin se ei uskalla kohta räminä lähteä tosta mihinkään. Sitten uudestaan vaan sama homma. Taas tullaan takaisin. Se on niin kiinnostunut siitä, niin ei vedetä. Pyöräydä siinä vaan ympäri ja otetaan uudestaan. Se tylsistyisi. Älä. Tuu takaisin. Hatana menee hyvää muistikorttia hukkaan. Jerkin pienen äänen pitää toilla. Ai. No niin, sitten uudestaan vaan. Pyöräydä siivaa ympäri ja nyt silleen lennokkaalla vauhdilla. Joo. Älä vedä, hyvä. Otetaan uudestaan, kun se on väärällä puolella. Pitäis saada se siellä vasemmalla puolella. Jeesus. Siitä vaan. Joo, se on ihan hyvä, että joku järjestää meille vähän aktiivisuutta. Joo. No niin, vielä kerran. Päästä irti. Kehu koiras. Hyvä. Hieno. Hyvä.